Remo täällä ja tervetuloa jatkamaan ykkösdivaria. Matkamestaruuteen osa 27, jossa mä vedän 3 peliä ykkösdivarissa, koska no siis. Siellä on se yksi jatkoaikatappi, jota on 16 pisteen divari. Mut siitä ennen mulla on 2 pakettia täällä. Lahjapaketteja EA:lta. Jos tulee 84 ja 82 rareja, jihu. Onks täällä jotain? Mä otan ton sopimuksen. Mä otan ton palautumisen. Kato uusi paitakin vielä. Nää 3 otan. Muut heitän menemään. Toinen vielä. Kyllä oli hidas päässä. 85. Ei ollut Brownia. Ei ollut tuota sopimusta. No periaatteessa oli. Yes. Mahtavaa. 2 000 kolikkobonus. Parempaa näistä paketeista siis oikeesti. Aika lailla lähes, niin me ei oikein, siis ei voi edes saada melkein. Ei, nyt ne meni sinne mun riesaksi. Mutta joka tapauksessa niin näytetään tiimi, vaikka siellä ei ole mitään muutoksia, koska nyt ollaan siinä vaiheessa, että onpas täällä monelta sopimukset mennyt, mutta joka tapauksessa niin, onko tää oikeesti totta, että mä oon pistänyt Pousakin ykköseen? No, kai se on totta, mutta sit kun nää Duchesne ja Halli lähtee hyökkäyksestä, niin sit pitää kyllä vähän miettiä uudestaan. Avainsanat. Lähdettäessä peleille ovat rauhallisuus. Älä säntäile, odota keskellä, vastustaja etsii syöttöpaikkoja. Kun täältä vastaan asettuu Hybe 97, jolla on Zetterberg ja Detroitin paidat kaikkinen päivinen, niin sen lisäksi tää on ensimmäinen gameplay-video, missä mulla on se uusi mikki käytös, niin kuin varmaan kyllä huomasitte, mutta ja toteuttaa oma peli ja hirveet prosentit ja. Ei oo todellista! Munisuri, Tampa, Tyler Seguin, Malkin, Seguin, Nash, All Stars. Ui, kattokaa heti Nashin mailapuolustus ja puolustustietoisuus näkyy heti kärkeen. Huonoin mahdollinen alku, lähden heti säntäilee. Se oli päästä läpi, potti otti sen kiinni. Ja mun seuraava teko on, että painoin X:ää, nyt alan jakelee maalivahdin kiekkoa. Nyt kyllä Forsberg on niin läpitte. Ei oo totta! Ei oo totta, ei oo totta. Ai ai Raili, ehitkö sä vai et sä ehdi? No. Lasketaan nyt tasoihin tässä vaiheessa. Nää hommat on kyllä hyvä kuvio. Yks nolla. Älä tuu päälle, älä vaan. Ekal kerralla ei menny ja nyt menee. Taas Pufflinin kanssa ihan rauhassa täällä. Kun sitten sieltä tulee 2-0 snaipilla. Jihuu! Nyt kyllä. Oi. 2-0 ekan erän jälkeen. Ja ekan erän jälkeen näkyy, että se vei selvästi. Sillä oli yksi YV kuitenkin enemmän laukaukset tasana. Mulla on 50% laukaisutarkkuus. Tolppa. 3-0. Snaipilla. Ei tarvi enää paljon hakea syöttöpaikkaa, kun osaa snaipätää. No en mä osaa, noin meni ihan tuurilla sisään. Kylläpä nää tuomarit antaa odottaa noissa aloituksissa. Se otti just sen oikealla ajalla sen X:n pois, muutama on sen päässyt syöttää tyhjän maalin Bergeronitukselle. Taas tolppa. 4-0! Vähän spinouraamatuksia siihen, niin ei jaksa kommentoida ton kaiken päälle oikein mitään, kun koittaa vaan keskittyä siihen peliin nyt ennemmin kuin mihinkään ihme selostuksiin. Aika ovella, mutta silti. Noihän on todella epätarkkoja veivejä tommoset. Peruuttamalla vaan kalassa. Katsotaas tästä nyt sitten Kessler, se aloittaa avoimella, niin tulee ekaks näin ja sitten ai. Taas tolppa. Ja siitä läpi. Ja maali lisää, mä pelin hirveet pujottelut taas koko kentän läpi ykköslivarissa.
Tää on nyt kyllä sortunut vähän turhaa kikkailua tästä pelin aikana. Pitäis vaan sen keskittyä myös ihan olennaiseen tässä. Ja peli on kääntynyt. No, mä laukausten osaan, että se on mulle kääntynyt. Hyökkäys oli aikaan sille. Tai siis tasan yhä, kun se on pyörimistää. Älä pääse. Ei pääse. Se oli sen paras paikka tässä pelissä kaiken järjen mukaan. Liian pitkiä syöttöjä, ei tommosia. Ei. Jätin etukulman auki, mä koitin tulla taklaa takapäin. Virhe, selkeä virhe. Laidan vieressä kiekko, ei halus ollenkaan. Näin käy. Taas tolppaa. Mitä sä teet, mut en onnistunut rankaseen. Tuosta sä koitit ottaa sitä syöttöpaikkaa pois, et oikeesti? Nyt kyllä. Miten tästä tässä näin kävi, mutta ei sekään saanut. No kyllä mä nyt mun mielestä Johan vielä vähän näissä tolpissa. Tää meni kyllä ihan sekoiluksi tää loppu tästä, mutta... Koita taas semmoista jänskää veiviä. En mä tommoseen lähe. Hauskaa. Ensimmäinen peli siinä. Ja tämmöttiin näyttää. Rekordi 201. Ihan alussa vielä. Vielä 11 pinnaa vaatis. Eli se vaatis 6 voittoa. 6 peliä. Se on paljon. Mut joka tapauksessa siis nyt menossa. Se löysi vastuksen. Meni hetki odotellessa, mutta mitäs tässä, en ole sentään viilentynyt. Me siirnoittiin Edinai, Niklas Lidström, voi sentään. Nyt, pidä se moti siellä, nyt. Muista, silloin eke jengi, mutta silloin joku Lidström, nyt siis, hei, please. Thornton, onks valmis? On valmis, se lähti karvaa heti alusta. No joo, olisi ehkä pitänyt vetää vähän one-timeri tuohon alkuun, mutta katsotaan mitä tää osaa. Täysillä päin, ja maali siitä! Okei, se on sen plääni. Leikkas liikaa sinne alas, se teki maalin siitä. Okei, ja sit se alkaa sitoa ekalta minuutilta. Tää vetää hirveesti noin strike-diikkejä, se niinku voi vetää sitä puolelta toiselle. Joo, Kuznetsov, sä jäät jälkeen. Ai. Tappioasemassa ekan erän puolivälissä. Kalchenyuk vastaan Bergeron, se sitoo. Okei, eli mun pitää ottaa avoote. Avootetta. Ettei se pääse sitomaan. Nyt kyllä pomppii. Ohi vaan. Ja maali siitä. Nopeudella. Nopeudella, ilman sitä ei täällä voi pärjätä. Tää kyllä X-taistelu. Miekkataistelu. Ai. Pudotussyöttö. Jos nyt ei pääsis vielä yhtä tekee. Aika pulassa olin. Paikat tuli YV:lle, tasaiselta näyttää, mut en mä tiedä. 2-2. Rrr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 
Ja sieltä kattoi johtomaalikin jo. Toi oli kyllä kusinen. Liian kaukaa mun mielestä, kunhan yritin vaan. Momentum. Nyt on kyllä aika. Failia. Oli just sanomassa. Tossakin taas. Lähen vaan ryntääri Listorin perään. Sillä on X-pohjassa. En mä voi saada sitä itse kiekkoa pois siltä noin vaan. Ei se vaan oo mahdollista. Ja mä lähden ryntäile sinne. Ei se käy noin. Ja sitten seuraava vaihto. Sitä mä olin edessä. Ja se pääsi tolppaan. Tää on hullu momentumi tällä hetkellä. Puolittain. Mitä ihmettä? Maali.
Ei sentään osunut tai ei olisi osunut. Osuin. Se olisi kyllä ollut niin pukkarimaali, mutta mä katsoin jo sieltä taustalta. Mä uskalsin oikein kiertää sieltä taustalta, se oli kyllä hirveä riski, ei niin kannata tehdä. Toi 2 minuutin hyökkäys oli aika etu, tuli tosta yhdestä tietystä vaihdosta tuohon loppuun. Ei, ai, taas liian pitkiä syöttöjä. Ja mä sorruin säntäilemään. Ja maali, ei tarvii mennä YV:lle. Poikittais syötöstä vaan timer maalin kulmalle. Ja sit pitää keskittyä taas. Nash. Paskamaali oli lähellä. Sit Bozak polkee toiseen päähän. Ja mä pääsen sieltä tulemaan, enkä tee sitä ratkaisua. Ja nyt 3 minuuttia jäljellä ja tää äijä saa hirveet paikat tasoittaa tän pelin. Miksi se piti sen 23 sekuntia jäljellä? Mä en tiedä kuin virkeänä sen äijät on. Sen kyllä kannattaisi ottaa aikalisä tästä. Se sito sen. Ja toiseen päähän. Is this gonna be a heartbreak? En minä ota mitään riskejä, mä pelaan tän pelin loppuun saakka. Ja näin, viimeisen erän voitto maalilla. Vai ykkössentteri Movember Mike Camilleri. Tuli voitto. 3-0-1 rekordi. Hirveen kovasta äijästä taas. Mutta silti tuli virheitä. Valitettavasti vielä seuraavankin peliin on kyllä pakko pikkasen vielä parantaa siihen päälle. Eli jos tosta tulee voitto, niin se meinaa sitä, että mä en ainakaan putoa ja voidaan vikassa 3-4-4 sitten vaan koittaa sitä mestaruutta, jos siihen pääsisi. Tämän episodin viimeiseen matsiin vastaan tulee Glimmen 82. Tää on ihan selkeä ruotsalainen, kyllä kyllä. Ruotsin paidatkin vielä isänmaallisuutta havaittavissa. Sitten sillä on joku Alex Teeni, paras pelaaja. Sillä on Landeskog, Giroud, Hörnqvist. Katsotaas mitä tässä alussa tulee, kun mä päästän sen läpi sieltä vaarallisen oloisesti. Ja sitten voisi ottaa aikalisä jo melkein suunnilleen tähän, koska toi oli niin katastrofaalinen syöttö. Mä vaan näpäätin tota lättysyöttönäppäintä ja sit väsynyt chattinkirkki lähettää semmosen hiuksen kentän pintaa pitki. Ettekö te mene vaihtoon? Kattokaa nyt mitä urpoja mulla on täällä ykkösessä, jotka en tajua mennä vaihtoon. Kunnon luomat, ette nyt jaksais. Okei, noin se tietää miten tuo ainakin voitetaan. Nyt mulla on yksi äijä enää pelin alla. Ja se päättää lämäillä noista kulmista. Siellä oli kyllä niin tyhjä maali odottamassa jo pikkuhiljaa, että sinne sitä on pakko tunkea. Mikä on mun kääntötehokkuus? Ihan hyvä olettasin. 2-0. Ihuu, Johnsoni siitä, niin kääntötehokkuus on tärkeä asia ykkösdivarissa, että kun tajuu heti kun saa syötön ja kiekoriisto, niin kääntää se jollekin omalle äijälle, mikä on ylempänä odottelemassa tai sitten vapaassa tilassa. Onks tää ykkösdivarissa? Mä en mitenkään jaksais uskoa siihen. Jones, mitä tää äijä tekee sen pakilla? Mä niin helposti vaan pelasin se ulos tosta tilanteesta. Pelas nyt kuitenkin, vaikka tää nyt on esittänyt kuitenkin jonkinlaisia kummallisia otteita täällä. Kyllä se pääsi tolppaan tässä. Mut siis kuitenkin niin se johtuu, että mä en ollut nyt vaan varovainen. Tää on kunnon jyrä äijä. Mä en tajuu, miten tää on täällä mua vastassa. Ui, kilpisnaippi melkein. Ei vetänyt. Pomppi. 3-0 kuulostaa kuitenkin aika vakuuttavalta nyt tähän ekaan erään kuitenkin, vaikka täällä on perus 86 ja tiimi täynnä tällä jätkällä. Ihan lievää hallintaa, ei mitään semmoista erottautuvaa. Tekis nyt!
Ois vaan saman tien vetänyt tosta. Onks täällä jotain lagi vai mitä? Nyt siis. Tän pelin jälkeen pitää mennä treenaamaan ihan vaan siksi, koska tää on niin huono peli verrattuna siihen edelliseen, koska oli niin huikee. Ai niin, tää episodi päättyy. No joo, pitäis varmaan mennä nukkumaan. Snipe! Ei noin, rystyle noista, nyt et. Tää tietää huonoa seuraavia pelejä ajatellen. Ai, huonoa pelaamista taas. Ihme kikkailua, kohta jätkä tekemään. Nyt sä taas ryntäsit sen shown perään sieltä. Ei näin. Liian pitkä syöttö. Melkein tuli maali siitä. Nyt rauhoita peli, kun saat kiekon. Rauhoita se ensinnäkin. Joo, hyvä, hyvä. Antaa jätkien lähteä. No, sit siellä oli Kuznetsov mailla ylhäällä. Niinku painoinko X:ää siinä tilanteessa vai ei. Pelianalyysi jatkuu. Pysy paikoillaan, koska se syöttää sieltä kuitenkin sen kiekon, koska se on vähän hätiköivämpi. Turhia VV, rauhoita peli, rauhoita peli. Älä mene sinne kulmaukseen. Botti ottaa sut kiekon pois kuitenkin. Syöttö ylöspäin meinaa sitä, että nyt sun piti sijoittua keskustaan, mutta sä vähän hyökkäsit päälle ja se meinaa sitä, että sieltä tulee one timer, koittaa äkkiä laukaisut linjan eteen, koska se vetikin kuitenkin, mutta se oli mun mielestä vähän liian lähellä maalia. Pelianalyysi jatkuu sieltä, niin lättykeko kentän poikki, osu Bergeronin väliin siihen ja sitten puckchopit jatkuu, niistä kyllä pomppii ihan hirveästi, kuten tostakin nähtiin. Luota vaan siihen, että saat sen kiekon haltuun, ja sä saat sä teet maalin, joka olisi kyllä pitänyt olla maali ainakin. Ei jäähyy tosta. Pitää ottaa, mennä vapaaseen, älä hyökkää sen päälle. Ja sä saat jäähyn siitä. Avel. Syöttöpaikka pois. Et ottanut syöttöpaikkaa pois. Et ottanut taaskaan tarpeeksi hyvin. Et ottanut laukaisupaikkaa tarpeeksi hyvin pois. Hidasta pelaamista. Hidasta kiekollista pelaamista. Äijä jatka maali edes ihan vapaan. Ja lopulta se menee siihen, että botit autto sua ihan hirveesti. Sijoittumisen mokat. Snipe. Syöttöpaikka. Tolppa. Siellä on toinen syöttöpaikka odottamassa. Huono syöttö. Liian pienestä kulmasta lähti. Menee kulmaukseen, koittaa oikein syöttöä. Botti tulee päälle, menee botin kanssa siihen. Hyvä. Liian pitkä syöttö. Hyvä, pääset omalla hallitsevalla pelaajalla alimmaiseksi täältä. Sitten sijoitut keskelle, se koittaa vetää. Metkö päälle, älä mene päälle. Noin, se veti sen äijän ittees niin, että sä sait tilaa tehdä maalin. Ja analyysi päättyy. Sillä tavalla, millä se pitikin päättyä, sillä, että virheitä oli esitetty niin paljon, että mä... Ja näin pystyy näkemään pelin kritiikon silmiin. Mut mä lähden silti tätä selkeästi edelliseen peliin verrattuna heikompaa äijää vastaan. 3 maalin johtoasemasta. Lähettääs kolmanteen. Tuli laitaa pitkin, ei se saa sua kiinni. Ei huonoa pelaamista, suoraviivaisempaa tarvii. Tosin sun ei tarvitse tehdä niitä maaleja, sä nyt oot 4-1 johdossa, et tarvii sitä suoraviivaisuutta, sulle ei alitajunnassa pyöri semmonen asia. Onks tää jätkän pelityyli semmonen, että pystyisi näkemään tän ykköstivarissa? On, tän pelityyli on tosi rikkovan oloinen. Nyt momentum tai jotain. No okei, okay, meni kuitenkin. 1.26 jäljellä tän episodin vikaa peliä. Näyttää ihan kelvolliselta. Mulla on Bergeron, siinä on Giroud 10 pykälää eroa. On tää äijä ihan ok pelaaja loppujen lopuksi, mut ei nyt kyllä mitään ihan sitä, mitä siinä edellisessä oli. Se ottaa maalivahdin pois. Tää on niin legit äijä, kattokas. Mun pitää kyllä tehdä maali, jos mä saan kiekon, koska 2 maalia on kuitenkin loppujen lopuksi aika yllättävän vähän. Näin. Ja nyt voi hengätä. Mä hoidin sen kakkosdivarin siinä yhdessä osassa, pelasin sen 3 peliä, voitin kaikki. Ja mä hoidin sen ykkösdivarissa osassa 2/4 ja voitin kaikki 3. Enkä putoa.
Ja näin ollen 5 peliä aikaa saada 6 pistettä. Eiku 7. 7 pistettä. Oh. Elikkä se meinaa sitä, että 4 pitäis 5 hoitaa tai jos piste saada jostain niin siihen päälle. Tää oli vähän silleen heikoin peli tässä episodissa. Mut silti. Siis vastustaja oli heikoin. Kaiken kaikkiaan matka mestaruuteen sarja jatkuu. Jotta tää oli tältä erää tässä kuitenkin.